tällä videolla vähän tanssijuttuja. Mä opettelen tanssimaan. Pysy mukana. Yeah. Onkohan nyt kamera suorassa ja silleen mahdollisimman ok. Moi! Sais rohkeutta kerättyä. Se olisi uusi vuosi, 2020. Eli uusi vuosi 2020. Ja tämä onkin ollut aika erilainen mulle itselle. Jotenkin niin hienosti ajateltuna tämä, mitä mä ajattelin sanoa, mutta eihän siitä nyt tule mitään. En tehnyt virallisesti mitään uuden vuoden lupauksia, mutta semmosia pieniä ajatuksia oli, että tälle vuotta jotakin muutosta kuitenkin, niin se, että en aina polokis ja tallos itteni maahan. Mä aina mietin, että en mä kehtaa sitä, enkä mä kehtaa tätä ja mitä kaikki muut ajattelee, jos mä teen niin tai näin tai sanon sitä, tätä ja tuota. Että sitä pitäisi nyt yrittää jättää vähemmälle. Sitä liikaa miettimistä. Ja toinen asia oli sitten se, että mä ajattelen niin paljon, että mä en osaa. En osaa tehdä sitä. Ja sitten ei kehtaa edes kokeilla, kun se on niin vaikea, koska kaikki on niin vaikea. Mulle se opetteleminen on jotenkin ihan älyttömän semmonen hankala homma. No, en tiedä mistä se lähti viime viikolla, mutta ajattelin kokeilla joogaa. Niin mä oon joogannut aamulla ja illalla. Joko 5 minuuttia tai 20 minuuttia. Mä löysin semmoset mukavat ja suht helpot, mistä aloittaa jooga. Mä ootan aina, että mä pääsen joogaamaan. Ja mä oon nukkunut paremmin. Se on aika isot peukut. Edelleen mä heräilen pitkin yötä, mutta mua ei väsytä niin hirveesti aamuisin herätä kuitenkaan. Onko joogan tekosia? En tiedä, mutta voi olla. Jatkan, se on mukavaa. Ihmeenkin mukavaa. Sitten yksi toinen. Eilen illalla sitten sain jonkun älynväläyksen. Oli eilen itse asiassa aika hyvä päivä. Kuuntelin tosi paljon Footloose. Apua. No, kyllä te varmaan tiedätte. Se on siitä vanhasta elokuvasta Footloose. Sitä kuuntelin paljon ja sitten kuuntelin Heat Is On. Niitä kuuntelin monta kertaa eilisen päivän aikana. Onko mä muuten punainen poskin? Anyway. Ja sitten selasin YouTubea ja YouTubessa tuli vaan niin kuin opetusvideo, että miten sitä Footloosea voisi tanssia. Ja mulle tanssiminen on semmonen, siis mä rakastan tanssimista. Mutta kun mä en osaa tanssia, eikä mä kehtaa tanssia. Baarissa ehkä niin kuin muutaman lasillisen jälkeen vetelen sitten melko villistikin menemään tanssilattialla. Mutta muuten niin kotona en edes yksin uskalla tanssia. I don't know. Mutta sitten niin kun kuulee jonkun hyvän biisin, niin täällä oman pääni sisällä niin voi kuule kuinka Tiina tanssii. Vitsi, kun osaisi oikeesti tanssia niin hyvin kuin oikeesti täällä. No, eilen sitten innostuin tanssiin ihan silleen niin kuin kuulokkeet korvilla ja kuuntelin ne vaan tanssin. Ja sitten kokeilin sitä opetusvideon mukaan tanssia. Ja mistä se tuli sitten mieleen? Onko se ihan suflaamista?
suflejuttua, tiettähän te varmaan. Niin, ettekö se on niin mahtavan näköistä, että se on niinkö... Siinä on jotakin taikaa. Ei mitään, jalat vaan libeltää menemään. Että vitsit, sitä olisi kyllä aika mahtavaa kokeilla. Siinä sitten, kun tanssahtelin, niin kokeilin, miten omat jalat liikkuu. Ja sitten sillekin etin opetusvideoita. Ja sitä mä oon nyt harjoitellut. Eilisillasta tähän päivään. Se on hauskaa. Se on ihan sairaan vaikeeta, koska jotenkin, vaikka mä, se, että mä rakastan musiikkia, niin musta tuntuu, että mulla ei ole minkäänlaista rytmitajua toisaalta. Ei nyt varmaan vielä ehkä tarvi ollakaan. No, mut siis, että niinkö osaa edes käyttää jalakoja siihen, niihin liikkeisiin. Mä kolmea oon nyt kokeillut sitä. Voi herra jeesas, mikä se on? Running Man. Eikö se ole Running Man? On se vissi. Sitä on kokeillut. Ja sitten T-liikettä. Mitä ne on? No, ei mulla ole mitään hajua niille nimille. No, mutta onpahan kokeillut kuitenkin. Ja hauskaa on. Ja vaikeeta. Mutta pikkuhiljaa alkaa enemmän ja enemmän onnistua. Hei. Kiitos. Olla sitten. Ketkä pitää se eteläkainalla? Joku aika sitten mä kokeilin, kun mä mietin, että musiikki on mulle niin rakasta, tärkeää ja lähellä sydäntä, että minkä takia mä en opettele soittaa esimerkiksi vaikka kitaraa. Meillä on kaksi kitaraa. Tämmönen vanha landola. Tämmönen vanha landola. En oo ehkä nyt jaksanut virittää tätä, miten tää voi kuulostaa väärältä. Ai niin, en mä edes tiedä, mihin mä laitan sormet tässä, kun mä oon metallikaa opetellut tällä. Just niinku tän verran. Jokohan joku tykkää huonoa. No, mutta siinä on se, mitä mä oon opetellut, ja mä olin oikein niin ylpeä, että nyt mä osaan soittaa kitaraa aivan tarpeeksi siihen, että ei tarvi enempää. Mutta oon mä nyt sitten sen verran opetellut enemmän, että ehkä niin jonkun soinnun. En mä nyt kyllä enää muista, kun ei tää oo ehkä mun juttu. Ei se vissi ollut yhtään oikein. Koska sankeri, että... On tullut varmaan vähän lähempänä. Mut sitten jos näitä pitäisi ruveta vaihtaa, niin ei mulla riitä sormet. Että toisaalta jooga ja tanssi on nyt vienyt niinkö, ja niin, että jooga ja tanssiminen on nyt kuitenkin innostaneet minua enemmän. Että luultavasti ehkä jatkasin niitten parissa. Ja lapset huuta. Pohdinta, että minkä takia ei kehtaisi edes yksin tanssia. Koska se musiikki kuitenkin niin menee täällä verissä. Niin. Mulla oli oikeesti joku paljon järkevämpikin selitys ja ajatus tähän kaikkeen pohdintaan lähinnä niinkö siihen, että äläkää miettikö liikaa, aloitelkaa pienesti. Hienosti menee. Toivottavasti tekin olette jotain pieniä askeleita ottaneet siihen suuntaan, että toivottavasti tekin olette pieniä askeleita ottanut
sitä kohti, että oli sitten onnellisia. Mä tekin sitten sitä, mistä te tykkäätte. Kylläpä nyt on vaikeeta. He pelaavat jotain Star Warsia. Joten ajatuksen häirikötty. Just näin. Jees, no niin. Kai siinä seuraavaan videoon, katsotaan mitä sitten keksitään. Se voi olla jotakin aivan muuta. Nähtäväksi jää, vieläkö jatkan tanssimista vai onko se vaan tällainen innostuksen puuska, niin kuin mulla sattuu ja tahtoo olleen aina välillä. Ihan niin kuin kitarasoitonkin kanssa, mutta tämä ainakin on vähän jänskempää. Moi!